Kenen pitkään laskuun tulee summan vääristä opeistaan. Sä voit johtaa harhaan, ylpeä oot varmaan Jumalasta tuomio vapastaan. Et vastusta pahakaan, teet ihan mitä vaan, armolla tekosi poistetaan. Ei uusi kisa hedelmää, se kuolemaan siihen jää vielä kun olisi tehtävää. Kenen ison taskuun menee rahat köyhien sijasta. Vanhusta niillä taivas voi säästää kyllä vaivas, sun täytyy vielä itsesi alentaa. Jos vastustat satanaa, saat tehdä mitä vaan, jos kirkastat Jumalan kunniaa. Siis tee hyvää hedelmää, varmaa ja kestävää, pyydä et pystyisit tyrtymään. Vain